night alight, all the shady features and all our empty words. Behind the sea, they're picking up the pieces of all broken hearts. But I believe in coloring the world, gotta holler to be heard in time. We can fight back, ready to go right back to the sky. Morjesta, morjesta ja tervetuloa uuden videon pari. Tällaista Vaasasta on ajellaan. Tänne asti on selvitty. Justiin sain tossa jaot jaettua ja noudettua. Nyt purotellaan tästä moottoritielle ja mennään aamukahvi. Tai siis toisen. Soittelin tuossa kollegalle, että joko siellä kahvit haettu, niin kuulemma 4 lavaa vielä paittaa kyytiin. Tulee kans kahvit. Niin. Saadaanhan parantaa maailmaa aivan kahten. Oi Ris. Joo niin. Oikeinhan maailma parantaa. Entiset säiliökuljettajat ja nykyiset kappalettavarakuljettajat. Oi voi. No niin, se olis kahvit noukittu ja sitten suuntaama kohti Vaasa-terminaalia. Joo. Sellaista. Sitten oli jonkun sortin jakokuormakin tiedossa. Hirveesti ei yllättänyt, että lintuvuoreen. Mennähän nyt sinne sitten. Eipä oo hirveesti tullut lähiaikoina lintuvuoressa käytyäkään. Viimeksi eilen ja sitä ennemmin toissapäivänä. Sitä ennemmin mä taisin käydä 2 kertaa viime viikolla. Sanotaanko näin, että lintuvuoressa ei ihan hirveen montaa tonttia oo, että mihin tämä auto ei olisi käynyt ja tämä kuljetta. Mutta sinne mennään mihinkä käsketään. Ja auto oli ja meni ja noutojakin keräiltiin ja purettiin terminaalille suurin osa sitten ja. Niin. Purettiin, lastattiin ja nyt mennään. Thank you.
Ja edittipöydältä morjesta. Ei olekaan hetkeen aikaan täältä nähty. Mutta tosiaan, kiitos kun katsoit videon tänne asti ja laitat tosta kanava tilaukseen. Ja tykkää videosta ja sitten mä laitan taas noita Valostoren linkkejä tonne deskihin, niin käykää sieltä tilailemassa linkin kautta itselleni lamppuja. Ja siellä on Pantherin 9-tuumaasta ja sitten toi Kompassin Otta-lamppu, niin ne on oikein päteviä laitteita molemmat. Niin käykää sieltä tilailemassa lamppuja. Syksy on täällä ja illat on pimeitä jo ja aamut on vielä pimeitä, niin valoa tarvitaan tässä pimiässä maassa. En olisi äkkiä heittää tohon vielä jotain, mutta nyt ei lähde, niin ei lähde.